ei, mitäs nyt? Järkyttävältä. Ihan ok. Hyvää isänpäivää huuhkailta. No, lähdetään hommiin. Yes. Mitäs täällä on? Tässä tää höyheniä. Missä? Tähän ei oikein mahu enää. Vähän glitteriä. Tästä puuttuu näitä emojeja. Laitetaan näitä. Ei, mitäs nyt? Uus. Tänään hetki. Pitää saada kiitää. Tää mihin. Ai liian lyhyt aika, että kerran edes kirjoittaa mitä. Tästä tulee hieno kartti. Ihan ok. Järjestyttävältä. No, en mä paljon lisännyt. Muutama emoji ja sitten, että isä rakastaa sua. Hyvää isänpäivää kaikille. Hyvää isänpäivää kaikille isille. Hyvää isänpäivää. Hyvää isänpäivää. Hyvää isänpäivää huuhkailta.